Okei. Mä halusin tulla tänne parvekkeelle äänittämään, koska täällä on niin ihana lintujen laulu. Mutta sitten ne lopetti laulamisen ja koira haukkuu taustalla. Mutta mä ajattelin sitten kokeilla, jos kuuluisi vielä vähän lintujen laulua. Niin ihana kevätpäivä. Mä ajattelin tällä kertaa lukea tälleen rauhalliseen ääneen, koska muuten kuiskaus ei varmaan nyt kuulu niin hyvin. Mä ajattelin lukea psalmista 121. eteenpäin. Ja tässä tulee olemaan sitten paljon taustaääniä, mutta mä yritän editoida ainakin nuo autojen äänet pois. Psalmi 121. Minä nostan silmäni vuoria kohti. Mistä tulee minulle apu? Apu minulle tulee Herralta, joka on tehnyt taivaan ja maan. Hän ei salli sinun jalkasi horjua. Sinun varjeliasi ei torku. Katso, hän joka Israelia varjelee, ei torku eikä nuku. Herra on sinun varjeliasi. Herra on suojaava varjosi sinun oikealla puolellasi. Ei polta sinua aurinko päivällä, eikä kuu yöllä. Herra varjelee sinut kaikesta pahasta. Hän varjelee sinun sielusi. Herra varjelee sinun lähtemisesi ja tulemisesi. Nyt ja iankaikkisesti. Psalmi 126. Kun Herra käänsi Sionin kohtalon, niin me olimme kuin unta näkeväiset. Silloin oli meidän suumme naurua täynnä ja kielemme riemua täynnä. Silloin sanottiin pakanain keskuudessa, Herra on tehnyt suuria heitä kohtaan. Niin, Herra on tehnyt suuria meitä kohtaan. Siitä me iloitsemme. Herra, käännä meidän kohtalomme, niin kuin sadepurot etelämaassa. Jotka kyynelin kylvävät, ne riemuiten leikkaavat. He menevät itkien, kun kylösiemenen vievät. He palajavat riemuiten, kun lyhteensä tuovat. He menevät itkien, kun kylösiemenen vievät. Psalmi 127. Jos Herra ei huonetta rakenna, niin sen rakentajat turhaan vaivaa näkevät. Jos Herra ei kaupunkia varjele, niin turhaan vartija valvoo.
Turhaan te nousette varhain ja myöhään menette levolle. Syötte leipänne murheella. Yhtä hyvin hän antaa ystävilleen heidän nukkuessansa. Katso, lapset ovat Herran lahja. Katso, lapset ovat Herran lahja. Ja kohdun hedelmä on anti. Niin kuin nuolet sankarin kädessä, niin ovat nuoruudessa synnytetyt pojat. Onnellinen se mies, jonka viini on niitä täynnä. Eivät he joudu häpeään, kun portissa puhuttelevat vihamiehensä. Psalmi 128. Autuas on jokainen, joka pelkää Herraa, joka vaeltaa hänen teillensä. Sinä saat nauttia kättesi ansion. Onnellinen sinä, sinun käy hyvin, niin kuin hedelmällinen viiniköynnös on sinun emäntäsi sinun huoneesi perällä. Niin kuin öljypuun vesat ovat sinun lapsesi, sinun pöytäsi ympärillä. Sillä katso, näin siunataan mies, joka Herraa pelkää. Siunatkoon Herra sinua Sionista, niin sinä saat kaikkina elinpäivinäsi nähdä Jerusalemin onnellisena. Saat nähdä lastesi lapset, rauha Israelille. Psalmi 131. Daavidin virsi. Herra, minun sydämeni ei ole ylpeä, eivätkä minun silmäni ole korskeat, enkä minä tavoittele asioita, jotka ovat minulle ylen suuret ja käsittämättömät. Totisesti minä olen sieluni viihdyttänyt ja tyynnyttänyt, niin kuin vieroitettu lapsi äidin helmassa. Kuin vieroitettu lapsi, niin on sieluni minussa. Pane toivosi Herraan, Israel, nyt ja iankaikkisesti. Psalmi 138. Daavidin virsi. Minä kiitän sinua kaikesta sydämestäni. Veisaan sinun kiitostasi jumalien edessä. Minä rukoilen sinua kumartuneena sinun pyhään temppeliisi päin. Ja kiitän sinun nimeäsi, sinun armosi ja totuutesi tähden. Sillä sinä olet osoittanut, että sinun lupauksesi on suuri yli kaiken, mitä sinun nimesi ilmoittaa. Sinä päivänä, jona minä huusin,
Sinä vastasit minulle. Sinä rohkaisit minua. Minun sieluni sai voiman. Herra, kaikki maan kuninkaat ylistävät sinua, kun kuulevat sinun suusi sanat. Ja he veisaavat Herran teistä, sillä suuri on Herran kunnia. Sillä Herra on korkea, mutta katsoo alhaiseen, ja hän tuntee ylpeän kaukaa. Okei, mä jatkan laulujen laulusta. Luvusta 1, jakeet 1, jakeet 2-4. Hän suudelkoon minua suunsa suudelmilla, sillä sinun rakkautesi on suloisempi kuin viini. Suloinen on voiteittesi tuoksu. Vuodatettu öljy on sinun nimesi. Sen tähden sinua nuoret naiset rakastavat. Vedä minut mukaasi. Rientäkäämme. Kuningas on tuonut minut kammioihinsa. Me riemuitsemme ja iloitsemme sinusta. Me ylistämme sinun rakkauttasi enemmän kuin viiniä. Syystä he sinua rakastavat. Luku 2, jae 3 ja 4. Niin kuin omenapuu metsäpuitten keskellä, niin on minun rakkaani nuorukaisten keskellä. Minä halajan istua sen varjossa, ja sen hedelmä on minun suussani makea. Hän on vienyt minut viinimajaan. Rakkaus on hänen lippunsa minun ylläni. Jakeet 8-17. Kuule, rakkaani tulee. Katso, tuolla hän tulee hyppien vuorilla, kiitäen kukkuloilla. Rakkaani on gasellin kaltainen tai nuoren peuran. Katso, tuolla hän seisoo seinämme takana, katsellen ikkunasta sisään, kurkistellen ristikoista. Rakkaani lausuu ja sanoo minulle, nouse armaani, sinä kaunokaiseni, ja tule. Sillä katso, talvi on väistynyt, sateet ovat ohitse, ovat menneet menojaan. Kukkaset ovat puhjenneet maahan, laulun aika on tullut. Ja metsäkyyhkysen ääni kuuluu maassamme. Viikunapuu tekee kevät hedelmää. Viiniköynnökset ovat kukassa ja tuoksuavat. Nouse armaani, sinä kaunokaiseni, ja tule. Kyyhkyseni, joka piilet kallion koloissa, vuoren pengermillä, anna minun nähdä kasvosi, anna minun kuulla äänesi, sillä suloinen on sinun äänesi, ja ihanat ovat sinun kasvosi. Ottakaamme ketut kiinni, pienet ketut, jotka viinitarhoja turmelevat, sillä viinitarhamme ovat kukassa. Rakkaani on minun, ja minä hänen. Hänen, joka paimentaa liljojen keskellä. Kunnes päivä viilenee ja varjot pakenevat, kiertele rakkaani kuin gaselli, kuin nuori peura tuoksuisilla vuorilla. Luku 4,
ja 1. Katso, kaunis sinä olet, armaani. Katso, kaunis sinä olet. Kyyhkyläiset ovat sinun silmäsi, huntusi takana. Voisin kommentoida tähän, että Jeesus näkee meidät sellaisena kuin meidät on alun perin luotu. Ei sitä, millainen meistä on ehkä tullut syntiin lankemuksen kautta. Ja musta on ihanaa, että Jeesus kutsuu meitä niin tällaiseen läheisyyteen niin kuin avioliitossa. Voi olla. Ja Jeesus haluaa, että me otetaan ne ketut kiinni, jotka turmelee me viinitarhat. Ja jotka estää tämän läheisyyden Jeesuksen kanssa. Ja jotka yrittää viedä meidät kauas Jeesuksesta ja pois siitä läheisyydestä. Siksi mä tykkään kauheasti tästä lauluista. Koska tämä Jeesuksen rakkaus on se, mistä kaikki lähtee. Siitä lähtee usko. Siitä lähtee kaikki meidän teot. Se on se juttu, mikä muuttaa meidät. Ja se on se paikka, mistä me löydetään lepoa. Otetaan vielä viimeisestä luvusta. 8. Jae 5-7. Kuka tuolla tulee erämaasta rakkaaseensa nojaten? Omenapuun alla sinut herätin. Siellä sai sinut äitisi kerran. Siellä sai sinut emosi. Pane minut sinetiksi sydämellesi, sinetiksi käsivarrellesi, sillä rakkaus on väkevä kuin kuolema. Tuima kuin tuonella on sen kiivaus, sen hehku on tulen hehku. On Herran liekki. Eivät suuret vedet voi rakkautta sammuttaa, eivät virrat sitä tulvansa upottaa. Jos joku tarjoaisi kaikki talonsa tavarat rakkauden hinnaksi, häntä vain halveksuttaisiin. Näitä yleensä saattaa lukea häissä näitä paikkoja, mutta oikeasti mä uskon, että tämä tarkoittaa Jeesuksen rakkautta, Jumalan rakkautta meitä kohtaan. Eivät suuret vedet voi rakkautta sammuttaa. Ja myöskin sitä rakkautta, mikä meissä syttyy Jeesusta kohtaan, kun me ollaan otettu sitä vastaan. Joo, siinä oli kaikki tältä kertaa.